Joku-laite 4. Virve. Virve-puhelin. Minkä? Joo. Se on Markus tässä taas morjesta. Ollaan Johannan kanssa lähdössä pyöräilemään. Mennään toi Luosun lenkki, eli tästä meiltä tonne ensin mäkeä ylös Maisematielle ja sieltä sitten Ylläsjärveä ja sitten Luosun kautta takaisin kotiin. Ja 50 kilometriä palttia rallaa tulee. 2 astetta täällä on nyt lämmintä, tämmönen pitkästä aikaa tämmönen vilponen päivä. Plussalla ollut koko viikon ja lumet on aika lailla kadonnut, ei tonne mettäreiteille enää sen takia pääse. Tässä käydään keskustelua, että mitä kautta mennään. Eli Johanna haluaisi mennä väärää kautta, eli ensin Luosuun ja sitten. Mutta voidaan mennä, kun mä menen aina toiseen suuntaan. No niin, nyt sullekin vaihtelua. No niin, tulee uutta näkemistä. Ja hyväs pillari päälle ja nollataan meidän distanssin. Oi, tässä on vähän töissä. Yes. Elikkä lähdemme ensin Luosuun ja perustelu oli se, että siellä ei tarvitse mennä kylän läpi heti. Kyllä. Tietysti tähän suuntaan mennessä se hyvä puoli, että voi sitten evästauon. Se on vähän myöhemmin, jos haluaa pitää elinkaupalla. Se on ollut virta päällä. No, mäkin voisin laittaa tuon. Tuliko sulla mukaan mitään puhelinta tai? Hyvä. Hoi. Ja kun mulla jäi. Joo, on mulla. Joo. Kaikkeen ne sanoo, että fatbike ei mukaan rullaa. Ehkä tää massa, joka puhuu. On siellä vielä joku Velhonkodan parkkiksella. Pääseekö sieltä yli? Auto tulee takaa. Ilmeisesti vielä pääsee Velhonkodan kohdalta joen yli. Hurjalta tuntuu, jos siitä on mennyt. Kyllä siellä vaan vielä menee reitti, on kanssa vedetty jotakin puita. Mutta ei varmaan kovin kauaa enää. Mene vaan eelle, niin... Häh? Mene vaan eelle, niin saat valita vauhi. Mitä tehet? Mene vaan eelle, niin saat valita vauhdi. Tässä tosissaan tämän viikon aikana niin aika hyvin tuosta Äkäsjoestakin jäät kadonnut, mutta näköjään oli vielä Velhonkodan parkkikselta Velhonkodalle menevä jäätie auki. En tiedä mitä siihen on. Se on laitettu jotakin puuta tai jotain, että kestää paremmin, mutta eiköhän sekin kohta sulkeudu. Tänään on tosissaan tämmönen vähän vilpoisempi päivä. Nyt ihan lumisadetta luvattiin alun perin, mutta ei sitten tullutkaan. Mutta en tiedä, ilmeisesti nyt hetkellisesti tässä taas kylmenee, että saattahan olla, että nämä lumet vielä tällä kuukauden on. Nyt on tosissaan vaihtanut tähän tämmöisen tangon, missä on pari senttiä enemmän nousua kuin entisessä. Tuli palttia rallaa 2 senttiä leveämpi. Eli totesin, että tässä pitää vähän rautasahaa kun vielä käyttää, niin sit saa ulottuvuuden aika sopivaksi. Eli meinasin ottaa sentin pois kummastakin päästä, mutta vielä en oo kerennyt. Ehkä ensin tässä vielä vähän testailen, että miltä vaikuttaa. Se mikä on tässä nyt tosissaan yllättänyt nyt Johannan kanssa. Käytiin 1 asfalttilenkki vetämässä, eli ilmeisesti on massa, joka
puhuu, koska oletus oli, että mä jäisin niinku noissa alamäissä tolle Johannan pyörälle kuin no ei keksi kaunista ilmaisua jälkeen, mutta vaikuttaa siltä, että tämä fätti, kun tässä on riittävästi ilmaa, niin rullaa aika hyvin, että se on nyt tietysti muutaman 3 nyppylärivin kohdalla tai yhden niin kuin menee toi paino siinä, niin ilmeisesti sitä kitkaa on tietysti ihan kauheasti tuukkaa. Ja nyt alkoi sataa sitä lunta. Ilmeisesti nyt ollaan sitten menty pakkasen puolelle. Mulla oli tässä muutaman päivän, ehkä viikon 2 sellaista, että toi vähän narisi oikeanpuolimmainen, kun vasemmalla puolella niin polkasi. Ja yritin löytää syytä. Vaihdoin polkimetkin siinä. Tosin mulla on siis 2, mutta ei hävinnyt vika. Ja sitten mä totesin, että mulla ei ole enää täällä mihinkään, minkä omat vermet riittää kiristää. Ja käytin sitten tuolla Sportshopissa ja kiristettiin kaikki, mitä voi kiristää, ja sen jälkeen natinat hävis. Eli siellä nyt oli jokunen pultti löystynyt. Nyt tässä on se, mitä on 500 tällä ajettu, niin siinä 100 kohdalla ensimmäisen kerran kiristeltiin, ja näköjään siinä 400 kilometrissä rymistellessä niin noin vähän löystyy. Ehkä se on semmonen väli, missä pitäisi aina vähän käydä läpi noita, ehkä vähän tiuhempaakin. Johanna tuossa sanoi, että lähtee, jos ajeta kauhean kovaa, ja koko aikaan nopeus tuolla 2627, eli toi sähkö auttaa tohon 2-5 saakka, niin ihan itse saa polkea sen jälkeen. Vähän noin mäkiin hidastuu. En tiedä, että liittyykö tämä nyt tähän maantieajoon, että tässä on koko ajan niin tämmönen, miten nyt sanois, jäykkä tää asento, vai tähän uuteen tankoon. Että kyynärpäät vähän tuppaa kipeytymään. Mä nyt tässä meinasin, että mä tosissaan sen takia vähän kavennan tankoa, että sais kapeamman otteen, jolloin asento sitten muuttuisi erilaiseksi. Mutta katsotaan nyt. Täällä on niinku jännä, että tätä ilmiötä ei tosiaan koko talvena ole ollut vähän matalammalla tangolla. Mutta toisaalta mä en ole myöskään ajanut tämmöistä tasasta asfalttia, missä niinku asento pysyy vakiona, vaan koko ajan on ollut semmonen, missä on pitänyt katsoa, että se tasapainoa, että on kuoppaa ja muuta, ettei tipahda. Mä luulen, että siinä on sitten kanssa tullut vaihdettua sitten niin kun tulee jatkuvaa kädenliikettä, jota ei sitten tässä tuu. Täytyy nyt katsoa, mikä saattaa olla, että lykkään takaisin sen vanhan tangon, että ehkä se oli parempi. Mutta tää on vähän tämmöistä testailua. Lähimmään tässä nyt on se, että kesällä olisi tarkoitus Johannan kanssa vähän pidemmästi ajella maantietä, niin olisi kiva löytää semmonen asento, jossa ei sitten ala mistään jomottaa kolottaa. Niin, nyt aletaan tulla hannukaisiin pikkuhiljaa tässä. Ja tossa Soranajo-kyltti tarkoitti sitä, että tuohon jää oikealle entinen kaivosalue, jonne valitettavasti yritetään suunnitella uutta. Toivottavasti ei tule 10 vuosiin eikä hatoihinkaan, koska
Sehän kyllä aika lailla pilaisi tämän kulmakunnan ilman ja maiseman ja kaiken. Semmoista Ylläksen muuttomallain kokosta monttua siihen suunnitellaan. Mutta on sitä suunniteltu jo onneksi aika kauan, että olikohan 2000, mitähän se on, se 2005 kun se on alkanut tämä projekti ja yksi firma meni konkkaan välissä ja toisellakaan ei ole nyt lupia siinä. Kaikki mitä on niinku ollut, niin on mennyt aina oikeudessa nurin ja nyt on toi kaavoitettu se, mutta eiköhän sekin mene taas oikeudessa nurin. Niin onneksi on aika pitkässä kuusessa tuo projekti. Ja nyt sieltä lähinnä kaivetaan tai murskataan sitten kivestä niin hiekkaa, sepeliä, soraa. Niin sit kohta tulee tämmönen töyssy, joka vuosi vuodelta suurenee. Ei vielä ihan kauhean paha, mutta autolla ei kannata ajaa kauhean vauhdikkaasti siihen. 550 oli muuten ajettu nyt pyörällä, että jotain tullut talven aikana ajettua. Kylläkin alle puolet siitä mitä oli tavoitteena, mutta ei kerennyt ja ehtinyt ja sitten meni harkeen monta viikkoa sillä niin kuin semisairastellessa ja aina oli jotain keliä tai töitä. Mutta jonkun verran kuitenkin ehitti. Ja nyt tulee piipaa auto. Silloin hoppu. Tähän se onkin vähentynyt, mutta tässä oli kevättalvella niin aika paljon, kun noita vanhuksia oli tuolla ladulla ja viina ja hiihto sopii aika heikosti yhteen. Niitähän otetaan jo valmiiksi väärää kaistaa. Kun käännytään tosta, niin ei tarvitse varoa mahdollisia takaa tulevia autoja. Risteessä ollaan ryhmittäydytty. Tästä käydään Luosun tielle ja Luosuun, vaikka siinä lukee Kotarova. Kotarova on siis tämän tien päässä oleva, olisiko yhden talon kylä. Mutta eli tää sit menee sinne Ylläsjärven tielle. Mutta ensin mennään 16 kilometriä Luosun tietä. Tää on nyt sitten ainakin teoriassa vähän vähempi liikennettä kuin mitä oli tossa. Mä oon ihmetellyt, kun mä olen polkenut niin hitaasti. Mitä? Mä oon ihmetellyt, että miten minä poljen niin hitaasti, kun ei mene missään vaiheessa yli 25, niin mulla on maileina täällä tämä. Mä en tiedä missä vaiheessa se on niinku vaihtunut. Jaa. Sitten mä katsoin, että mulla oli trippimittari, mutta se olikin range. Mietin, että miten voi vaihella tämä rangekin näin, eikä tämä trippikin näin. Ja katsoa netistä, että miten se saadaan. Joo. Jotakin mä olen painanut yhtä aikaa. Joo. Niin, nyt tullaan Äkäsjoen ylittävälle sillalle. On, ja nyt on Äkäsjoki ylitetty. Nyt mä en tiedä, miten minun häätyy ajaa. No? Mä häätyy ajaa paljon taaempana ja sit mulla pitäisi olla kapeampi satula. Joo. Sieltä tuo perse roikkuu tuolla satulan ulkopuolella ja istuinluut on satulalla. Joo. Pitää hommata kapeampi satula. Joo. Ja sit se ei kipeydy. Ja se voi olla joku selkäjuttu itse asiassa. Pitää kokeilla tätä satulaa. Onko se kapeampi? On tää kapeampi kuin se. Joo. Et niinku, onko se niinku, ja sitten katsoo niinku siitä eteenpäin. Siinä oli se yksi keskustelu, missä oli, niin
Eli semmonen tosi kapea satula, missä oli vielä takana tämmönen halkio. Joo. Mä tässä tilasin semmosen nahkasatulan, missä on keskellä halkia. Aha. Ja on. Sitten pitäisi muotoutua pyllön mukaan, kun riittävästi ajanut. Miten se ihme, että jos tuntuu, että ei oikein kulje, jos ne on maileina noin. Niin. Mä naurattiin tossa, kun sä olit sit lähtiessä, että ei se näytä niin kovaa. Ja yksi menee koko ajan 29 mittarissa. Joo, no oli kyllä vähän kivaa polkea, että pitäis kokeilla sitäkin, että nostais vähän satulaa. Joo, silleenhän se olisi hyvä, että silloin kun sä oot siinä, niin sä laitat kantapään tonne niinku alas, niin sit se on niinku suora. Et se ei mene niinku, silloin kun se on tällainen normiasennus, se jää vähän koukkuun. Joo. Sillain mulla kyllä tämä aukeaa. Joo, niin mä katsoin, että kyllä se niinku aika oikeeta sillain näyttää. Joo. Mutta toi satula on semmonen, kun se on aika leveä. Niin se on sitä siinä niinku istuu sit niinku sillain. Siinä istuu niinku tuolissa niin. Joo. Ja nyt minä huomaan, kun se tulee tuohon istuiluille se paine. Joo. Niin se ei ollenkaan niinku tule, se varmaan liittyy itse asiassa selkään enemmänkin kuin siihen häntäluuhun. Joo. Sitten selässä pitäisi olla pikku notko. Ja kannatella keskivartaloa. Niin sekin tuntuu auttavan. Pilatesohjeilla. Vähän niinku pyllistää, niin sitten se niinku auttaa. Ja kevyt kannatus tuossa vatsalihaksissa. Aika toinen raikas keli, mutta joo, ei tämä paha ole, että kun koko ei polkee. Tuulekaan joo, silleen kautta. syyntä on. Kuumahan se tulisi, jos olisi kauhean lämmin. Se on parempi tämmöisellä. Ja mä huomaan tässä taas mulla nyt se asfalttia, jossa niin enää kyynärpäät kipeytyy. Mulla niinku, kun tässä niinku on niin staattinen toi asento, niin yritän nyt koko ajan vaihdella ja etsiä ja katsoa, että mitä tekis. Näyttääkö se mittari muuten siitä, että paljon se kuluttaa? Niin kuin, täällä koko ajan mulla vilkkuu täällä tämmönen. Ei. Kuinka paljon se antaa sinne? Ei näytä. Joo. Niin tässä on vaan huomannut se, että oppinut pitämään polkemaan riittävän tiuhaan, että kadenssia koholla, että vie vähempi. Jaa. Tietysti muuttuu silloin kyllä urheiluksi kyllä samalla. Halkeamia tässä. Joo. Ties. Jollakin oikein kovan renkaisella maantiefillarilla voisi tuntua semmoiselta riinalta. Autoa väistetään. Tää on varmaan tätä lähestyvän 50 meininkiä, että pyöräilyssä koko ajan pohditaan, että minnekä kivistää, että etsitään sitä optimaalista asentoa. Vaikka kivaa tämä kyllä on. Saa tälle aivolepoa kyllä, kun vaan polkee. Alkanut miettimään, että onkohan tuo meidän kesän lenkki liian lyhyt, kun nää niinku saattaisi hyvin mennä rapia 50 päivämatkat aivan kivasti. Tietysti jos sataa vettä, niin silloin se ei ole niin kivaa.
Niesakeron tie. Tuolla Niesakerolla pitäisi joskus käydä. En ole saanut vielä aikaiseksi. Mikä se tuo? Ai mitä? Mikä tuo on? Niesakero. Jaa. Siellä pitäisi joskus käydä, mutta... Ai niin kuin nippana tunturi. Ai, mutta sä et ollutkaan mukana silloin, kun oltiin Esa ja Maria ja koiri. Oliko sä mukana? Et ollut. Siellä, ei me menty tonne, mutta käytiin vieressä. Sinne on niinku mukavampi mennä tältä puolelta. Toiselta puolelta oli aika jyrkkä. Kävittekö se siellä päällä? Ei käyty, kun me kierrettiin. Tai siis niinku mentiin, kun se on se mikä Niesakeron eräpolku vai mikä se oli. Joo. Entinen. Niin, eihän se enää käytössä ole, niin käytiin siellä. Ja sit siinä on Niesakeron tällä puolella on semmonen lampi. Ja siinä on sitten joku laavu. Ja siinä käytiin pyörähtämässä. Mutta ei kiivetty silloin tuonne päälle. Ollaan kohta ollaan tulossa Luosuun. Vielä on hetken matkaa jäljellä. Luosussa on kahvila, mutta saattaa olla, että ei ole tähän aikaan nyt enää auki, kun lähdettiin vähän niin kuin iltapäivästä. Olisi pitänyt varmaan lähteä aamusta, mutta ei viitsinyt. Olimme niin saamattomia aamulla. Nyt voidaan sanoa, että ollaan Luosussa, kun on Luosun ensimmäiset talot tulevat tästä näin. Niin, nyt tullaan virallisesti Luosuun. Tämä on jatkunut tää kylä kyltin asentamisen jälkeen vähän tonne mistä tultiin, niin siihen suuntaan. Tämä kello on. (16:42). Mä en fyti, että se meni 3 kiinni. Ei taida käydä kahvilla munkilla. Tai munkilla ja kokiksella niin perinteisesti minä aina. Johanna ottaa kahvin. Siitä kääntyy Luosujärven rantakahvilaan. Mutta ei mennä sinne nyt. Ja tässä on Rönölä. Siitäkin saapi kaffetta pullaa. Täällä Luosussa on jonkun verran näitä mökkejä. Eli tässä tien varressa suht harvakseltaan, mutta kivasti näkyy ylläs. Jos on kovin innokas iltamenoihin menijä, niin ei ehkä se paras paikka, mutta jos haluaa olla rauhassa, niin aika rauhallista on, vaikka tässä meneekin tää tie. Tää on kyllä mukavan rauhallinen tää tie. No, täällä harvemmin ihan hirveätä ruuhkaa. Joo. Varsinkaan tähän aikaan vuodesta. Niin. No ei kesälläkään kyllä. No ei kyllä. Kuinka pitkä tämä, oliko tämä 15 kilsaa vai mitä täällä? Vai 20? Mistä? Tuolta risteyksestä. 16. 16. Tuohon siis sitten seuraavaan risteykseen. Jaa. Täällä mä laitoin Ronen täällä seuraamaan, mutta täällä on niin tiuhassa noita ylimeneviä johtoja, että piti vähän varoa. Jaa.
Se tässä Fätissä, että pitää vähän sen verran ääntä, että ei kuule autoja oikein takata. Joo. Kuulostaa koko ajan siitä, että joku olisi tulossa. Mä oon hiljaisempi tämä. Joo. Niin yksi tämä viehätyskin tavallaan, kun joskus kun töihinkin mennyt ja aivan hiljasta ja pyöräipiä ääntä ja sillä kiva halu. GoProsta loppui akku ja vaihdoin sen ja Johanna lähti vielä tai jatko matkaa hissuksiin. Tullaan Kotarovaan. Nyt pitää polkea se Johanna kiinni. Valehtelin, on täällä ehkä kaksi taloa tässä kylässä. Mutta kai se on risteyksen kohdalle pitänyt joku laittaa. On täällä kolmas. Hyvänen aika. Mut se on kyllä kiinni. Vaikka se on rakenteella vasta. Tai ei ole ainakaan vielä maalattu. Kylläpä se nyt pitkälle kerkesi. Eli tästä sitten käännetään asempaan kohti Ylläsjärveä. Ja niin, nyt tullaan Ylläsjärveen. Ylläsjärvi vuoden 2020 lappilainen kylä. On kyllä ihan kiva kylä, ei siinä mitään. Täällä näitä on erilaisiakin kyläpalkintoja, että tuntuu, että Kolarinkin aika moni kylä on saanut jonkun palkinnon. Myös Äkäslompola. Taisi olla maailmankylä. En muista vuotta. Olisiko 2019? Tähän rakennetaan uutta kevyen liikenteen väylää. Eli kävely- ja pyörätietä. Eli tätä on odotettu tänne kauan ja hartaasti. Tässä suht paljon asuu lapsiperheitä tässä tämän tien varressa ja koululle on pitänyt mennä tätä tienvartta pitkin ja suht vaarallista, kun tässä rekkojakin kulkee. Mutta hienoa, nyt se tulee. Varmaan jossakin vaiheessa kesää meillä on siinä pyörätie tai kevyen liikenteen väylä. Vihdoinkin tulee toi pyörätie tohon. Joo, ai se on nyt rakenteella. Joo. Toivottavasti se olisi jo tänä kesänä valmis. Aivan. Nehän suunnitteli tonne Äkäslompolon puolelle kanssa lisää kevyen liikenteen väyliä. Niin että nyt molemmin puolin tietä, mutta Äkäslompolosta nostimme ei voi sanoa metelin, mutta kommentoimme, että tää Ylläsjärvessä, kun ei täällä ole kevyen liikenteen väylää ollenkaan pitkällä matkalla, niin tää olisi niinku huomattavasti paljon kiireellisempi. Ja meitä kuultiin. Ja nyt tänne tämä tulee. Aivan loistavaa. Siitä käännetään Aurinkotuvalle niin tietä pitkin, missä kävin tuolla Ylläksen ympäri talvireittejä pitkin videolla pari viikkoa sitten. No mistä tultiin silloin, kun Johannen kanssa mentiin Ylläksen ympäri, niin syksyllä, niin silloin tultiin tietä pitkin. Oltiin fatbikeilla liikenteessä. Molemmat. No. Sitten siirrytään
pientä tulvanpoikasta, otetaan hitaammin, niin ei kastuta. Meillä on noita lokasuojia. Kyllä täytyy myöntää, että on siinäkin omat hienoutensa sitten, kun on 25 astetta lämmintä. Ja no, siinä jotakin puolia on siinä. Sortsit jalassa saa mennä, niin no, se on tietysti. se on taas kans kauhean kivaa. Niin. Siinä on se, että kun tässä jos tulee kuuma, niin kun vähän raottaa takkia, niin kohta ei ole kuuma. Mutta jos on semmoinen sopiva lämpötila, niin aivan ei tulisi hikithän niin ollenkaan. Se on koko ajan semmoinen tasainen lämpö. Mulle maistuu munkki ja Coca-Cola tosta Eelin kaupalta. Jaha, joo, selvä. Tai tossa. Ei. Kyllä ne varmaan muistaa sitten ottaa mukaan nuo hanskat. Paremmalle maistuu toi tissy rapittaa. Valikko mailit kilometreiksi, mutta ei me löydetty. – 30 kilometriä tultu. Tästä mukaan 20 mei. Ei kyllä, ei tämä nyt ole sitten 50. Se on. Alle. Ja et uskalla ajaa ilman sähköä mäkeä ylös. En niin. Edes yritä. Se vaikkakin yrittää, eikö vain nyt tää huvittaa? Joo, ei muakaan kyllä huvita. Ja nyt mä olen diagnosoitu, minä olen röhnöttänyt niin jotenkin istua tässä. Joo. Silleen niin näin. Joo. Sitten se on niin kuormittanut selkää itse asiassa. Joo. Niin siinä pitäisi pitää vatsalihaksilla. Istuiluilla pitäisi olla niinkö. Joo. Ja selässä neutraali, pieni notko. Se pitää olla napit kainaloitten alla. Ja sampo huutamassa korvajuuressa. Niin. Vatsa tiukkana. Täältä tosi tästä Ylläsjärvestä tuohon mäen päälle semmonen about 200 metriä nousua. Kilometreissä ehkä 4 tai 5. Mutta ihan täältä alkaa ensin hivuttumaan, eli vähän kerran sen kohta aika jyrkkä. Ei nyt tosiaan ihan ylläkselle nousta, mutta noustaan puurajaan noustaan. Ja ihan on mäkiä siinä, mutta sitten on taas mukava mäki alaspäin. Saa aika hyvät vauhdit. Mikäs siinä? Siinä on joku puhelin. Akulaite 4, virve.
Virve-puhelin. Niinkö? Joo. Tähän tälle tehtäisiin. Pitäisikö soittaa tuonne 112, että mihin laitetaan virvepuhelin? Tai poliisille. Niin tai siis... Näkyykö siinä mitään, kenen virve se on? Se lukee vaan noin, että... Hakulaite numero 4. Virve. Tää on joku viranomaisen. No pitäisikö sitä soittaa? Soitetaan tällä 112 ja kysytään, että... Okei. No. Mä soitan ja kysyn nyt. Puhelin soita. Markus Kiili tässä, terve. Löydettiin tämmönen puhelin tieltä tässä Ylläsjärvestä, jossa lukee Virve. Ja tässä lukee Hakulaite 4. Että on varmaan joku viranomaispuhelin tai joku. Minä soitan juuri tässä, koska mulla ei muuta puhelinta ole. Mutta saatte tästä numeron selville, niin varmaan tiedätte, kenen tää on. Joo. Mistä te löysitte? Me löydettiin tästä näin, kun käännetään Ylläsjärven liikenneympyrästä. Äkäslompoloon päin. Maisematielle. Ja niin tässä on bussipysäkki, tässä on itse asiassa 2 autoa parkissa. Niin tässä niin kun maan tien puolelta bussipysäkin kohdalta maasta. Äkäslompolo 13 kyltti. Mikä oli siinä kuvalla? Niin, Äkäslompolo 13 kylttiä tässä, mutta Äkäslompolon käytetään Ylläsjärvestä liikenneympyrästä niin tälle maisematielle. Niin maisematiellä, niin mitähän tosta nyt on? 100 metriä maisematietä Äkäslompoloon päin. Niin tässä on bussipysäkki, niin tässä bussipysäkiltä löydettiin. Minkälainen tilanne sulla on? Onko sulla hetki mahdollista ottaa? On tässä hetki aikaa odotella. Joo. Selvä homma. Aletaanko selvittelemään, kelle se kuuluu, niin joku varmaan tuleekin noutamaan sen, niin onko teille kännykkänumeroa? Johanna, Joo, 040. otapa, mulle vaimolla on puhelin, mä annan sille. Joo. Joo, Johanna Kiili tässä, niin 040. No niin. Jos tähän puhelinnumeron tuntematon numero soittaa, niin vastatkaa siihen. Joo, selvä homma. Hyvä. Kiitoksia, hei. No niin, sitten odotellaan tässä. Äänet päälle puhelin. Joo. Niin, siis sehän todennäköisesti, että se on joku ambulanssi. Niin joo, niin Kato, voi tietenkin ollut olla. ehkä. Joo. Just ajattelin, että mitään tämmöistä jännää, mutta aina sitä jotain käy. Saatiin... Nyt odotetaan vaan tässä ties kuinka kauan. Häh? Saa vähän kuinka kauan odotetaan. Onko se nyt ainut puhelin? Niillä kaikilla lanssissa. Kai niillä nyt on toinenkin puhelin. No. Joku penkkireikä. Se on kyllä paljon kapea. Joo, se voisi kokeilla tätä. Joo. Se on kyllä vaan paljon pehmeämpi se sul, mutta ei se välttämättä ratkaise mitään, jos se on niinku... Terve. Joo, löydettiin tommonen virve-puhelin. Virve. Ja ei tässä muuta tässä näytössä lue, mutta sitten tässä on teipit Hakulaite 4 ja sitten on sivussa tämmönen numero kans tämmöisellä teipillä, että 273004. 004. Me olemme menossa kotiin Äkäslompolhan, me olemme pyörillä liikkeellä, niin meillä menee semmonen puolisen tuntia, kun ollaan kotona.
Joo, kyllä. Joo. Hyvä. Selvä, kiitoksia. Hei. No niin, ne tulee hakemaan meiltä. Joo, ne sanoo, että todennäköisesti ensihoidon tai VPK. Joo. Virve. Yes. Sitten kotia kohti mäkeä ylös. Tää vähän kadenssia lisää, kun muuten tää ei kyllä tässä mäessä akkua aika iloisee, mutta kun hoitaa itse suurimman osan, niin riittää kotiassa. Tämä mäki, se on lystiä polkea, jos ei sähköjä ole. Huhhuh. Menee liikunnan puolelle tämäkin. Tosin sitten kun menee tonne huoltotietä tonne Ylläksen huipulle, niin tämä ei ole mitään siihen verrattuna. Tässä saa semmosen 60 vauhtia alaspäin tullessa noin niinku, ihan noin niinku polkematin. Ihan hyvä mäki. Ja autolla kun tulee, niin sähköauto lisää 2 kilometriä lisää ajomatkaa tämän mäen aikana. Sen on toki ylämäessä menettänyt, että pelkkää saantia ole. Oota, mulla sai puhelin. Joo. Joo, älä soipi. Täällä kiinni. Terve. Joo, No mä olen menossa pyörillä justiin kotiin maisematiellä. Ja haittako te täältä maisematieltä vai me asumme tuossa Kievarin tiellä Käsonpolossa? Joo, soitanko sitten kun ollaan? Joo, selvä, hyvä. Noniin. Joo, ei mitään, hyvä. Kiitti, hei. No. Soittaa sitten kun pääsevät kotiin. Mä mietin, että onko tuossa joku valolaitos tuossa kylällä. No se on siellä Sivulan tiellä. Joo, mennään kotiin, niin ne hakee. Hakeekos meiltä, kun kerran tolleen hukkaavat? Niinpä. Ja se sanoi, että heillä on tiossa jo, kenen se on. Saavat olla tyytyväisiä, kun ollaan sentään kerätty talteen. Kyllä, nimenomaan. Noin. Maisematien näköalapaikalla, josta itse asiassa kannattaa lähteä kiipeämään tonne tunturirinnettä ylös, niin sit näkyy vähän paremmin. Toki tästäkin jotain. Tässä on vähän puita eessä. No niin, nyt alkaa sitten alamäki tästä kylälle saakka käytännössä. Ellei tuossa nyt ihan pieni nyppäre oo tuossa Y1 ennen, mutta mun mielestä tässä nyt ei paljon enää ollut. Ehkä vähän on. Oli tässä vielä pientä ylämäkeä. Sen jälkeen sitten alkaa alamäki. Sieltä pilkottaa kellosta puljossa, ei enää paljon yhtään lunta. Ollaan nyt siis menossa, mikähän lie, onkohan 21. päivä tai jotain. Niin, huhtikuuta. Elikkä viikon, nyt on lauantai, niin viikon päästä sunnuntaina vappuaatto. Sen verran tuulee vastaan tässä, että joutuu polkemaan alamäkeä. No niin,
lähti rullaamaan. Tässä tämä menee paremmin kuin Johannalla. Tää vielä tuohon takarenkaaseen laittaa vähän lisää ilmaa, niin sittenhän tämä vasta kulkeekin. No. Tosta alkaa kevyen liikenteen väylä, mutta ei tehdä mutkaa, vaan mennään tuosta tuosta kohtaa ylös. Sitten me mennäänkin vapaalla melkein Äkäslompolon kylään saakka, ei paljon puutu. Täytyy vaan katsoa, ettei jätä ketään päin. Siinäpä se loppu tietysti akku justiinsa tossa parhaassa alamäessä. GoProsta eikä viittinyt tätä 360 ottaa kepin päähän, mutta nyt ollaan Äkäslompolon kylällä. Johanna menee tuolla edellä, se ilmoitti ailevansa kotia kohti. Terve, kun aloin kaivamaan tätä toista kameraa tälle Seimalta pysähdellä. Laitetaanpa se kiinni. Ja alkaa tulla kylmä. Joo. Jalkojakin siis varpaita palelee. Joo, ja kato vetää jäähän vätäköitten pintaa. Jaa. Mennäänpä tuolta reunasta. Pitää mennä hitaampaa, kun lokasuulia tullut asennettua tähän. Jees. Noniin. Tämmönen lenkki tämä. 48 kilsaa tulee nyt matkaa ja ihan jees. Matka Jyrkinmäki on aina tämä oma mäki. Tää on niin, mutta eikä tämä nyt, kun tämä on jo hiekalla. Silloin kun oli liukasta, niin ei katso, ettei sudi. Sitten ei muuta kuin mennään soittelemaan, että palokunta hakemaan puhelimeensa pois. Morjesta. Oho.